perdón. Te estaba buscando por la calle gritando, esto me está matando. Oh, no. Te estaba buscando por la calle gritando, como un loco tomando. Es que yo sin ti, tú sin mí, dime que puedo ser feliz, esto no me gusta, esto no me gusta. Es que yo sin ti. No niin, moi YouTube. Tässä on The Sipsi YKK ja tänään pelataan peliä nimeltään Heyday. Ei kun aloitetaan. Oon pelannut tätä jo puoli vuotta tai ainakin puoli vuotta. On 41 level ja aloitetaan vaikka tällä katsomalla. Omenamehua, haluan. Ei sitten. Maitoa, haluan. Kolme tai neljä ja tota. Mitäs 42? 2 timanttia, joo. Jahas. Onko se mansikka kuvalla? Noin. Laitan tuon yksi tolla. Ulkoon kuuluu meteliä taas. Ei, lampaanruokaa pitää tehdä. Lampaat on muuttunut kyvyksi. 9 lehmän ruokaa. Oho, hei. Ei, paineta. Mä en näitä asetuksiin mennä. Jos haluatte, niin mä voin alkaa tehdä tästä sellaista sarjaa. Ja mä alan tehdä niinku aika lailla monta kertaa päivässä tai kerran päivästä. Niin. Hei, mun tehtävä. Ei, mulla on noita pakko käyttää. Jos toi juttu häirii teitä, mä voin joskus koittaa leikata sitä pois sitä videosta. Tämä ei olla kaatossa tiellä. Tämä. No niin, nyt se on poissa. Aha. Timantti, jes, mulla on 32 timanttia. Hei, mitä sitä tarvita? Kellä on auttamistehtävä? Pitääkö katsoa? Heppat. Selaitaan. Pepe. Martola. Rantara Elli Goat Farm
Danettemi, Mias, Lummipusa, Hepat, Joonaksen farmi, Tähtifarmi, Beguunifarmi, sitten Elle ja Annin farmi. Taas apua. Vastaatti. Mennään katsoa. Jos haluatte muuten, niin voitte tulla meidän naapuristoon. Sen nimi on Suomi Farmari 77. Meillä on oikein kyllä yksi. Eikö 2 hopeata, siis pronssia, siis hopeata. Onks toi platina? Oottakaa. Miksi ihmeessä sä et kuvaa taaskaan? Ootapa hetki. No niin, nyt mä oon takaisin. Katso ikkunasta, kun siellä kolisti joku. Noin. Au. Niin, mitä paitsi tietysti vielä tiedä tarvii. Ei muuten, toikin on 41 level. Petteri, puno. Peter Pan. Tämä on Peter. Paljonko täällä on näitä? Mitä? Mä tiedän tolleen. Niin muuten. Nyt vois esitellä tää mun farmi. Täällä on tää mehupuru. Ompelu. Siis astuu. Nyt sitten. Sitten täällä on pari uutta. Täällä on tämä kaninpesä. Tässä on tuossa jäätelökone ja ompelukone. Sitten täällä on mehiläispesä. Täällä on tämä nevostalli, nevokaitaus. Tässä on nämä rohumyllyt ja täällä on näitä popcorn-kattiloita, kakkuuuni, sokerimylly, leipomo, grilli ja pirkkauuni. Sitten täällä on viimeinen ruotusuni. Paitsi tämä meijeri. Noin. Turhaan tuolta. No niin, otetaan nimi. Mies. Kaaku. Noniin. Nyt on se sitten 2, 3. Noniin. Mitäs nyt tekis? Tätä pitää.
voit. Mitä? Oho. Pöydässä kuuluu aika kovana. Nyt ei kuulunut oikeesti. Ja niin. Mitäs nyt mä enää tekiskään? Mennään katsomaan nuo leivät. Kakkua, tavallista popcornia.